Hyvää iltaa jälleen kaikille. Nyt saimme tuota järjestelmät taas toimimaan. Piti nollata vaan kaikki. Ei mennyt piiloon Chrisiltä. Tein teknisiä asetuksia, niin piti tota hiukan muokata. Mikä tämä pyynnöinen, kuinka myöhäistä tämä tulee? Kun mä puhun sulle ja jos sulla on striimi auki, niin kuinka paljon on myöhässä? Kuuntele samaan aikaan striimiä, koska se kiertää se ääni muuten mulla. Okei. Varmaan aika Niin paljon. vaan huomasin, kun yritin omaa mikrofonia koitin saada toimimaan, niin just oli pari minuuttia sitten kuuluu, että sä menit ilmatieteen laitokselle ja siitä yr.noin, niin siinä kohtaa kun mä kyselin uudestaan kuuluuko, niin mä vasta näen silloin striimistä, että sä oot menossa sinne. Yritän vie mikkiä vähän lähemmäs Ei mikkiä. sulla tarvii, mä lisään ääntä sulle täältä. Puhuis nyt jotain. Minä puhun jotain. Hyvä, kiitos. Hyvä, hyvä. Mä voin täältäkin nostaa sun ääntä itse asiassa vähän tosta. No niin. Toimiiko tämä nyt? Kuuletteko te minua ja Villeä? Tuleeko tästä kaikkien aikojen ennakkostriimi varmasti, kuten otsikko sanoo. Mutta Karsmies kynskilinjoilla. Se on joku sarja. Mä tiedän vaan sen Tässä. takia, että juttelin Sunisen kanssa tänään päivällä tuossa ja se sanoi, että se meinaa ehkä ajassa. Tämmöistä huhua mäkin on kuullut. Joo, se ihan mietti ihan tosissaan, että se lähtisi ajamaan sen. Varmasti ihan mielenkiintoista. Minä en seuraavaan 2 kuukauteen tule edes näkemään omaa rigieni, niin en tiedä, miten tähän pitäisi asennoitua, mutta ruvetaanpa purkamaan tätä, koska meillä on rajattu aika, ainakin Pynnösellä ja mullakin on vielä tässä iltahommiin, niin ruvetaan purkamaan. Miten paljon olet Ville Pynnönen kerännyt tutustumaan tähän Kreikan MM-ralliin? Koska mä oon ollut 3 viikkoa lomalla ja voin sanoa rehellisesti, että en ole tehnyt yhtään mitään ralliin liittyen. Niin, jos olisi kysynyt vaikka viestitse, että miten paljon mä oon valmistautunut, sä et ois ehkä äsken sanonut, että tässä tulee kaikkea aikoja ennakko siis. Sen takia mä sanon sen. Laitoin sen otsikko, että tässä Tässä tulee nyt, kaikkea tässä, näkö ennakko. tässä tyyliin viimeisen 5 minuutin ajan selannut rallimapsia ja kaiken sortin reittianalyysejä ja katsoa, että ollaanko me niinku samalla mantereella kuin aiempina vuosina. Että. Joo. Mutta nopealla otannalla niin ei ole paljon samoja pätkiä. Ei ole niinku nopealla otannalla paljon samoja pätkiä. Tai niin Ei. kuin on samoja osuuksia ja tälleen, mutta ei ole yhtään identtistä pätkää kenties kuin esim. Vaikka viime vuonna. On itse asiassa muutama ihan identtinenkin, mutta sitten on paljon tosiaan osuuksia ja käännetty ja väännetty. Mutta on siellä muutama ihan identtinenkin, jos mä nyt ihan väärin muistan. Koska Aa, tuo mullahan. Tartsoni on. Niin. Tartsoni on Ja aina. sitten oli joku muukin. Koska viisi pätkä oli semmoista, mitä oli joko kokonaan uusia tai uusia osuuksia. No, poveri on melkein sama. Siinä on loppu eri lailla. No sulla on rallimapsi auki, sä voit sen sanoa. Joo, paperissa ei tuo loppu eri lailla. Kuulemma edelleen mulle vaaditaan enemmän ääntä. No mä lisäsin Mikki sulle on kyllä vielä. niin lähellä musta. Lisäsin sulle vielä ääntä lisää. Me otas nyt itekin tää mapsi tästä ihan auki, niin voidaan ihan yhdessä ihailla, että mitä kaikkea täällä on uutta. 7 on samaa, mutta toiseen suuntaan. Joo, niin on. Ja sitten tuolla viime vuoden aloittaneen rallin Lutrakin alueella, niin siellä on samaa, mutta toiseen suuntaan ja uutta. Eli 10, 9, 11. Mutta eks tuo. Kyllä täällä yllättävän paljon. Tero laittoi sulle viestin tuolla
tuolla voit siellä ääneenkin puhua. Ei. Ei se ongelma. Puhun ihan samaa kuin aikaisemmin. Nyt on ongelmassa ihan muualla. Miksi ei mulla näe nää pätkät tässä? Tuolla. Tartsan oli sama, eikö niin? 3/6. Sitten poveri oli viimeistä mutkaa lukuun ottamatta sama. Joo, mutta sitten toi EK13 on semmoinen kuulemma, että se on ajettu joskus 2002. Ollut Shakedownissa joku osuus Seikka. siitä. Lähtö. Joo. Lähdöstä 3 kilometriä ollut Shakedown. Joo. Sama. Eli tuohon Mutta risteykseen just. Muuten uuden osasta. Joo. Mutta joo, siis se mitä mä oon kuullut täällä reitillä olleilta kuljettajaparilta, lähinnä nyt Gassilta. Pajaria en ole muuten Jaakko nähnyt, kun tänään on tullut vasta paikalle. En ole soitellut Samille, että mikä on buuvi, kun mulla on ihan tuo oma kuljettaja, kenen kanssa tässä on hommia. Niin kukaan heistä ei ole nähnyt Kreikkaa niin huonokuntoisena kuin se on tällä hetkellä. Ja sehän tietyllä tapaa tietää mielenkiintoista rallia, koska tästä rallista tulee varmaan semmoinen ralli, missä pitäisi osata ajaa järjellä. Ja mulle ei tule silloin, nyt kun katsoo osallistujalistaa, niin mulle tulee kaksi nimeä mieleen, ketä osaa sen homman. Ja yksi niistä ajaa Toyotalla ja yksi niistä ajaa Hyundailla. Chatti saa nyt arvuutella, että ketäköhän ne mahdollisesti olisi ne kaksi kuljettajaa. Ja sitten saa Ville saa antaa omat mielipiteensä ketään. Mutta mun mielestä on kaksi kuskia, Verse yksi puolella, ketä osaa se homman paremmin kuin ketään muut. Osiria ja Sordoa mä veikkaan. Mutta niin minäkin. Ne on ihan samat nimet. Sordo ja Osier. Ei ole Neville. No mutta on Nevillellä aika puhdas ajotyyli. Se voisi sopia vielä tuohon, mutta Neville taas kärsii lähtöpaikalla. Niin, ja sitten Nevillellä kun menee se piiri väärään se, niin sitten se vetää jonkun hölmän ulos ja heittää kartturi bussilla. No se on se toinen vaihtoehto, kyllä. Niin. Evans ei ainakaan joukko. Mutta minun mielestä Osier on semmoinen. Mitä? Voisi joskus yllättää. Kuka? Vaikka osuakin. Evanssi. Sitä on lykkätty koko ajan, niin se joskus voi onnistua. Voi se varmaan joskus onnistua, mutta en usko, että tässä välissä. Mä en muuten tiedä, mikä on tänäkin kartturitila. Että me ihan oikeasti. En ole kysellyt enkä ole kuullut. Se oli tornari vaan. No niin. Sieltä Ville Pymmönen ampui sen alas. Siellä Marttini on kyydissä. Marttini on kyydissä. Sitä oli mun mielestä ihan artikkelikin. Okei. Okay. No niin. Ollo. Mitä ihmeempää. No se on hyvä. Se on aina ja kiva kuulla. Ja tyyliin se, joka istuu oitin kyvissä testissä vai missä se nyt, mistä tää lähti tää koko hulapalo liikkeelle, niin se istuu jossain Viron kilpailussa tämän viikonlopun aikana. Että. Okei. Mutta ehkä se on ollut tämmönen varakartturi, että jos se ei kunto olisikaan ollut kunnossa, niin siellä on kokeiltu, että voisiko siinä olla kartturi. Varmaan jotain tämmöistä voi olla kuitenkin olla taustalla. Koska ihan olihan se kesälomasta taidettiin puhua. Okei. Niin no. Nämä asiat osataan kääntää monella tapaa. Mutta tärkeintä, että ei ole mitään käynyt Marttinille vakavampaa. Oli kuitenkin aikamoinen mässäys. Mutta joo, tästä reitistä, niin se mitä mä oon kuullut, niin EK numero 1, mikä on uusi, eikö niin, Ville Pynnönen? Mikä on EK? EK1. Se nyt ihan täysin uusi on. Mutta koskaan näytty viimeksi? Ei kun niin, siinä on se yksi osuus päinvastaisen suuntaan sama. Niin. Eli on. Niin.
Niin, EK numero ykkönen on kuulemma todella huonossa kunnossa. Ja Patterson, kun oli katsonut nuottivideoita eilen Gassin kanssa, niin sanoi vaan, että se on semmoinen EK jo, että jos siellä lähtee reuhaamaan, niin saattaa olla, että ralli loppuu heti siihen alkuunsa. Sitten toinen EK, mitä se mainitsi, mikä on, niin kuin näette kartasta, niin on samalla alueella kuin tuo EK1, niin on EK numero 13, joka on kuulemma todella huonossa kunnossa myös, ja samalla alueella. Ja sitten Gas sanoi äsken, että Elefteori on myös paljon raffimmassa kunnossa kuin mitä on ollut ikinä, kun hän on täällä ajanut, eli viimeiseen 3 vai 4 vuotta. Onko hän 4 vuotta, kun me ollaan täällä? 3 vuotta ainakin oltu. 4 vuotta. 4 vuotta, joo. Onko se sitten mennyt sitten sitä äiden takia huonommaksi vai Ilmeisesti täällä on mikä ollut juttu? tosi sateinen talvi ja se on tuhonnut nämä tiet. Ei, Osittain kun niin kuin näillä tietyillä alueilla. mä vaan katson tätä EK13, tästä on selkeästi joku rekkevideo tehty ihan tätä Aha. vuotta ajatellen, niin ei tää nyt, no siis raffia joo, mutta ei tää nyt mun mielestä mitään Kreikan odotusarvoa huonompaa on. Mutta se just, että milloin nämä on kuvattu ja tälleen, en minä tiedä. Sanokaa striimi Siis nyt, on että näkyy. raffia Niin. paikoin tosi pahastikin, mutta ei tämä mun mielestä niin pahaa ole, mitä niin sanoit. Sanokaa striimi nyt, näkyykö teillä kartta nyt vai ei vieläkään? Mulla on vähän vaikeuksia tämän homman kanssa. Ei ole näkynyt kuin kassiautoa tuossa. Aha. Hyvä. Tänne olisi voinut tietenkin sanoa vähän aikaisemmin, niin mä olisin voinut yrittää tehdä taas tälle, kun tässä piti tehdä joku. Nyt varmaan rupeaa näkymään kartta. Minua ei ole Joo. niin väliä, jos minua ei näy. Nyt näkyy kartta. No niin, ja minua ei näy, eikö niin? Näkyy, Näkyy. mutta kartta näkyy. Joo, mutta se on tärkeämpää, että se kartta näkyy. Eli tämä, niin kuin näette nyt kartasta, niin EK1 on suurimmalta osalta uutta. Ja EK13 on suurimmalta osalta uutta ajettu. Eka 3,5 kilsaa, eikö se niin ollut, oli ajettu Shakedownissa 2002 vuonna, muuten uutta. Niin nämä kun on tässä samalla alueella, niin nämä on tosi huonossa kunnossa. Ja sitten Power Stage kuulemma myös tosi huonossa kunnossa, mitkä nyt on vähän niin kuin samalla tässä alueella. 50, sanotaanko nyt 30 kilometrin säteellä ne on samalla alueella. Mutta en. Mä tämän ykkösen video raffeja osuuksia niin kuin sateen johdosta huonossa kunnossa olevia, mutta ei tuo 13 näyttänyt mun mielestä ihan striimiä Kreikkaa huonommalta, mutta nämä on varmasti kuvattu, on julkaistu tämä video, tämä Nämä on on julkaistu kuvattu kuukausi sitten. heinäkuun puolessa välissä muistaakseni suurin piirtein. No, se voi muuttua vielä niin paljon siitä. Täällä oli pahoja maastopaloja ihan kuukausi sitten vielä, koripallofani. Mutta tässähän tämä, kun nyt katsoo tätä vielä nyt tässä kohtaa, kun mennään, tehdään tämä nyt näytä vielä ainakaan mitenkään hirveän huonokuntoiselta, mutta se, että mitä tässä on tapahtunut tän ja kuvausajan kohde ja nykyhetken mukaan, niin kuin täällä muistatte, miten viime vuonna muuttui olosuhteet, kun tuli vettä, kun sieltä kuuluisesta Esteristä, ja sitten kuitenkin se rupesi kuivamaan sitten, kun se sade lopulta loppui, niin miten nopeasti se kuivaa sitten täällä, niin sitä ei tiedä, osaa kukaan sanoa, että miten tästä on olosuhteet muuttunut. Mutta tässä kohtaa ei näytä hirveän huonokuntoiselta tämä eka pätkä ainakaan. Mutta mitäs sä vielä näet voimasuhteet, jos on hirveän huonokuntoista, niin mikä tiimeistä sun mielestä on vahvimmilla niin kuin kestävyys kautta suorituskykyasioissa? No, isossa kuvassahan Toyota on ollut tosi varma, mutta niin. Sitten taas jossain Sardiniassa taas Hyundai oli yllättävänkin hyvä, muistaakseni. Että onko siinä vähän otettu siinä sitä luotettavuusaspektia lisää ja sitä hitaassa olosuhteessa toimimista lisää, niin toivottavasti niin tulee vähän tasaisempi, mutta ehkä silti näkisin
näkisin ehkä Toyotalla paremmat voimasuhteet. En muista, miten ne oli testannut tänne. Kaikki on testannut tämän. Joo. Ihan paikan päällä, Sitten... jopa M-Sportti on ollut Joo. paikan päällä. Eikö hetkonen? Hyundai ei tainnut muuten testata paikan päällä. Mun mielestä Hyundai testaa Chileä varten Suomessa. Suomessa, mutta, mä en, mutta Kreikkaa se tuskin oli Ei, joo, valmistava. ei, joo, joo, ei, ei, mutta teinä täälläkään ollut testaamassa. Ei ollut, onks mulla nyt mennyt ohi jotain, onks ne ollut täällä? Eikö oli jotain Kyllä mä olin videoita, lukenut. joo, joo, oli. Olin lukevinani viestiä, että oli siellä ollut Nevillä ja tänäkin ainakin. EP:stä mä en tiedä, oliko EP testaamassa, mutta mun mielestä Nevillä ja tänäkin ainakin. Joo, kyllä ne ajoi jotain Kreikassa, joo. Mut mitäs, kun mulla on semmoinen muistikuva, että jos tämä oikeasti raffiksi menee tämä ralli niin paikoin, niin M-Sportin autot on aina ollut aika aikamoisia panssarivaunuja. Jos ei niin luotettavuuspuolella ole niin teknisesti, niin sitten kuitenkin muuten ne on ollut aikamoisia panssarivaunuja niin kestämään iskuja. Niin onko mä nyt ihan väärässä, jos mä heitän, että Furmo voi olla aika korkealla tässä rallissa? No, ottaa huomioon, että Furmo tuntuu yllättävän joka kisassa, niin miksi ei? En mä näkisi mitään syytä. Miksei niin vaikka kävisi. Niin. Niin. Koska sillä Kyllä, on kuitenkin se ihan mun mielestä hyvä huomioon. lähtöpaikkakin, se puhdistuu tuo tie kuitenkin aivan hemmetin paljon, niin, sillä voi olla oikeasti mahdollisuus tässä rallissa mun mielestä. Ja nyt kun on luvattu kuivaa keliä koko viikoksi, niin ei tule edes se sateen uhka ei ole edes mahdollinen, niin, se vaan voi lisää niin kuin formaan mahdollisuuksia. Kyllä. Mutta sitten se, että miten paljon me kuullaan itkua siitä, että Neville kun joutuu auraamaan ja sitten Osieri tulee kakkosena. Eikö Osieri on nyt kakkosena? Osieri tulee kakkosena perässä ja iskee puosekkaa kilsa käkättimeen pari ekaa pätkää, niin sitten kuullaan semmoinen belgialainen selkäranka rusahtaa siinä kohtaa. Tämä on minun iso visio. Siis näiden kahden taistelussa. En tarkoita sitä, että Osieri välttämättä voittaa tätä rallia, mutta tulee voittamaan, jos ei mitään ajovirheitä, teknisiä juttuja käy, niin mä luulen, että tämä ralli on niin kuin henkisesti, jos mietitään tätä rallia lähestymistä, niin tässä rallissa ratkaistaan maailmanmestaruus, eli lopputulos sitten mihin suuntaan vaan, niin henkimaailman asioissa ratkaistaan hyvin pitkälti tämä asia tässä rallissa loppukautta ajatellen, ja Osieri nyt on tunnetusti aika vahva kaveri noissa henkilömaa asioissa. Niin jees, ylipäätään nyt miettii jotain mestaruuskamppailua, niin kaksi seuraavaa kilpailua, soraa kilpailua, ja ne vielä lähtee hyvin suurella todennäköisellä molempiin aura-autoroolissa. Osieri lähtee hyvin suurella todennäköisellä toisena. Jos Chilen jälkeen Neville lähtee, kun Osieri lähtisikin ensimmäisenä Keski-Euroopan ralliin, niin se on hyvin suurella todennäköisyydellä vaan Osieri hyöty ja Neville tappio, niin todellakin nyt eletään semmoista jonkin sortin ratkaisuasetelmaa tässä. Ja tietyllä tavalla Nevillen semmoista isoa virhettä vielä odotellessa, vaikka onhan niitä nyt jokunen tänä kautena tullutkin, mutta semmoinen vielä, että semmoinen oikein kunnon troppikin saa sieltä ilman, että saa vaikka sunnuntailla pelastettua. Semmoinen tuosta vielä puuttuu pisteidenkin valossa. Kyllä. Niin varmasti siinä tulee semmoista henkistä asetelmaa mukaan ja tuo perjantai, miten se nyt yleensä tulla Kreikassa on tahtonut ensimmäiselle autolle olla, niin tosin, eikös Kalle voittanut viime vuonna? Joo, kyllä. Ja Ja Osieri teki virheen. Kuitenkin. Mutta Kalle lähti ensimmäisenä ja ajoi enemmän tai vähemmän voitosta kuitenkin, niin on se mahdollista Kreikassa. Mut on se mahdollista siellä Kreikassa, mutta viime vuonna oli hyvin spesiaali olosuhteet kyllä. Se on totta, se on totta. Niin. Kyllä, Osierilla mun mielestä on hyöty tässä, mutta sitten mä haluaisin ehkä uskoa, että voitosta ajaisi joku muu kuin Osieri. Ihan vaan niin kuin
semmoisen yllätyksellisyyden kautta. Kuka se sitten on, niin Stordahan voisi tehdä sen viimeisen yllätyksen, mutta ehkä mä siihen usko. Niin, mutta Sordo ei saa Näin tehdä sitä voi olla. viimeistä yllätystä. Se on vaan se juttu. No sekin on totta, mutta ehkä mä silti haluaisin nyt antaa sen mahdollisuuden, että Evansi yllättäisi. Tuolla paikalla pitäisi kuitenkin pystyä hyötymään. Niin, ja tänäkin tulee varmaan vetämään pilvenlaitaa niin pitkään, kun pysyy taas ladulla. Se nyt, siellä nyt tuntuu olevan vähän semmoinen kaikki tai ei mitään asenne joka ralli. Eikä ole mikään, Adge, mikään perisuomalainen Neville viha, vaan mä oon kehunut myös usein. Ja mä dikkaan Nevillessä siitä periksi antamattomasta asenteesta, mutta on vaan paljon asioita, missä mä en dikkaa hänen tota lähestymisessä tähän ammattiin. Ja se ei yksin ole se valittaminen, vaan monta muutakin asiaa. Niin tota, ei ole mistään vihasta kyse, vaan ihan minun mielipiteestä ja faktoista. Mutta olisiko Evanssi sitten? Mutta mitäs sitten takamoto? No, tämä menee mun mielestä Mä ihan samaan aina kategoriaan. Nostaa takamoton. Tämä menee ihan samaan kategoriaan. Tämä menee ihan samaan kategoriaan kuin vaikka tietyllä tavalla Evanssin kohdalla. Että kyllähän se nyt joskus on yllätettävä. Mutta katsotaan kohdalla se on nimenomaan enemmänkin yllätys kuin odotusarvo. Mutta jos miettii, miten takamoton tämä kausi on mennyt, miten Sekto meni ja miten kaikki moni muukin kilpailu on mennyt, niin tietynlaisen naaman pelastamisen puolesta niin ei sitä todellakaan haittaa olisi, että ihan ajamalla ajaa jonnekin top kolmoseen ajamalla, eikä millään pudotuspelin mentaaliteetillä. Niin kyllä. Ilomieli ottaisi semmoisen vastaan, mutta tilastojen valossa se on äärimmäisen epätodennäköistä. Mitä jos sä, Ville, laittaisit itse takamaton asemaan ja kun me nyt kaikki tietää, miten paljon se itse asettaa itselleen paineita, miten paljon se itse katsoo noita videoita ja sitten miten vihkoa tämä kausi on mennyt ja miten vihkoa Jyväskylläkin meni, niin jos sä olisit takamaton, niin miten sä olisit viettänyt sun kesäloman nyt tämän kuukauden valmistautumisessa Kreikkoon? Vaikka ilomieli haluaisinkin joku suoran vastauksen sanoa, niin kyllä tuossa tulee väkisinkin semmoinen poliitikon vastaus ensimmäisenä mieleen. Jos miettii takamaton valmistautumista nyt viimeisen 4 vuotta, tai mitä nyt niin kuin some ja tämmöisen perusteella voi hänen tekemisestä päätellä, niin aikamoinen niin kuin ihmisluonne saa olla, että pystyy yhtäkkiä tekemään semmoisen täydellisen resetin itsensä kanssa, että tekisi asioita jotenkin voimakkaasti eri tavalla. Ja tälleen. Ja siellä on somessa kuitenkin jo videoita tullut vastaan, missä on niitä inkaareja katsottu nuottivihkon kanssa ja tälleen, niin mun mielestä samaan aikaan suht tarpeetonta spekulointia, koska hyvin suurella todennäköisyydellä hän on tehnyt sitä ihan samaa kuin aiemmissa kilpailussa. Niin. Niin. En mä tiedä. Joskus välillä tuntuu, että takamoton kohdalla ehkä vähän suotta pohditaan näitä ympäröiviä asioita ja kuinka hän asettaa painetta ja tälleen. Joskus mä myös ehkä voisin ajatella silleen, että se on vaan ton ihmisen tapa, tai mikä se asia onkaan ja kuka sitä tekeekään millä tavalla, niin se on se, siinä tapauksessa sen ihmisen tapa tehdä sitä asiaa, ja sitä ei vaan pysty muuttaa. Että jos nyt tämmöistä aasinsiltaa jatketaan tästä ja mennään niin kuin ihan aiheen viereen, tätä surullisen kuuluisaa meikäläisen RPR-ajamista otetaan esimerkiksi, niin kyllä mä tiedän tasan tarkkaan, että mun pitäisi tehdä asioita ihan eri tavalla, mutta kato perkele, kun mä teen ne asiat samalla tavalla kuitenkin, että se on vaan, ihmisluonne määrittelee asioita, mitä sä teet, ja ihminen on itsensä orja menemään sillä samalla kaavalla herkästi. Ainahan se on suotavaa tehdä asioita eri tavalla, jos tiedostaa, että siinä aiemmassa tekemistyylissä on jotain väärää, mutta todennäköisemmin ei tee sitä muutosta. Niin, sitä siis itse olen ainakin usein törmännyt niin kuin asioihin, että sitä miettii itse, että nyt mun pitää muuttaa joku asia, mikä se on ihan sama, mikä se asia on. Mun pitää nyt muuttaa joku asia mun omassa tekemisessä. Mutta sitten se muutos jää kuitenkin siihen, että mä vaan niin kuin itselleni sanon, että mun pitää tehdä se muutos, mutta mä en tee sitä muutosta. Ja mitä sä sitten sen näet sit tavallaan sen, että kun takamotolla on kuitenkin aika niin kuin moinen tiimi siinä ympärillä, siinä on ollut ainakin henkilökohtainen valmentaja Hänninen ja monta muuta ihmistä Toyotan
niin kuin leirissä, kellä varmasti auktoriteetti ainakin pitäisi riittää sanomaan, että hei nyt pistät puhelimen tohon ja lähdet vaikka vaimon kanssa kalaa tai Pynnösen kanssa terdelle tai mitä nyt ikinä teetkään, mutta et mieti yhtään rallia seuraavaan 3 viikkoon. Niin onko se sitten se, että se vaatii semmoisen oikeasti jämärän ukon, tai toimisit sä, jos sulla olisi henkilökohtainen valmentaja, joka sanoisi sulle, että hei Ville, nyt on semmoinen homma, että puhelin jää tohon, ja kuukauden päästä näet seuraavan kerran, niin tekisit sä? Jos ei itse usko, että sillä muutoksella on jotain vaikutusta omaan tekemiseen, niin en mä tiedä, onko siinäkään järkeä. Niin, mutta onko se Se välillä mitä. niin kuin se, että ihminen ajautuu, tiedätkö, semmoiseen, niin kuin voi sanoa ihan rehellisesti, että Kassi ajautui semmoiseen umpisolmuun, että mä en ole siis ennen keskiviikkoa, ei anteeksi, tämän viikon lauantaita, Jyväskylän jälkeen lauantaita, niin me ei olla puhuttu yli 3 viikkoa, koska mä halusin niin kuin antaa hänelle totaali kesäloman ja irtaantua kaikesta ja myös hän irtaantuu rallista ja minä irtaannun rallista ja näin, niin, välillä vaan sitten, Mutta niin. siinä on just nimenomaan se ero, että en tiedä asioiden yksityiskohtia tälleen, mutta todennäköisesti Kassi itsekin halusi tehdä niin. Kyllä. Mutta kun tämä mun pohdinta menee siihen, että joo, se on helvetin hyvä ja sitä varten siellä on sitä taustajoukkoa, joka antaa niitä mielipiteitä, että hei, pitäisikö sun tehdä ennemmin tälleen tai hei, ootko miettinyt, että ottaisit tämmöisen ja tämmöisen asian huomioon, mutta millään sillä ei ole mitään merkitystä, jos te kuski itse tai kenestä nyt puhutaankaan, kenelle niitä neuvoja tulee, niin jos se itse ei koe, että hei, tuo on hyvä idea, niin se on ihan mun mielestä hukkaa heitettyä pohdintaa sen jälkeen. Jos se itse kokee, että okei, en näe tuossa semmoista vaikutusta itselleni, niin silloin sitä ei myöskään mun mielestä kannata tehdä, koska se itse usko siihen muutokseen, mitä sä oot tekemässä, niin sä huijaat mun mielestä itse sieltä toisesta päästä silloin. Niin. Chrisillä on hyvä Että sanonta. Niin sano vaan. niin, että se just, että niinku, siihen pitäisi löytää se balanssi. Että jos sieltä tulee niitä neuvoja, pitää osata ottaa niitä vastaan, mutta ehkä myös olla vähän tietyllä tavalla kriittinen siihen, että ei myöskään sille, että jos joku vaan kertoo, että teet tälleen, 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 niin sä kumarat niihin kaikki, teet sen mukaan, sit sulla jossain kohtaa tulee väkisinkin semmoinen fiilis, että no perkele, ei tää nyt toimi näinkään. Niin joku semmoinen balanssi mun mielestä ehkä siinä pitäisi olla. Ja sitten taas mun mielestä tää on raadollinen maailma, pääluokka, sinne pääsee tietyt kuskeista. Jos ihan sama, ottaako se kuski niistä neuvosta vaaria lainkaan tai täysin, tai uskooko se itse niihin tai ei, tekeekö se niitä tai ei. Mutta jos se lopputulos itsessään ei muutu, en mä tiedä, onko se loppupelissä tiimin ongelma. Ei. Että siinä pitää, mun mielestä se on se lopulta se punchline siinä. Jos nyt takamotosta puhutaan ja takamotolla ei se homma lähde muuttumaan, niin jos siellä ajatellaan yhtään sen enempää kuin että meillä pitää olla japanilainen kuljettaja ja se homma ei lähde muuttuu parempaan suuntaan, niin lähtökohtaisesti ei sen tiimin tarvitse silloin miettiä, että hei, mitähän me nyt ensi kaudella keksitään takamoton eduksi. Ei. Jos ajatellaan ihan puhtaasti sen tuloksen teon kautta. Tämä on hänen ensimmäinen kausi täys, tai niin kuin virallisesti tiimiä keräävänä kuljettajana, minkä statuksen hän on kylläkin menettänyt. Että kun Osieri ajaa loppukauden kilpailut tai on pidemmän aikaa ajanut jo nämä kilpailut, niin se on itse asiassa aika raju epäluottamuslause siihen, millä takamoto lähti tähän kauteen. Niin jos niin kuin ihan minun mielestä ajateltaisiin niin kuin tiimin kannalta, niin ei mun mielestä tiimin tarvitse enää miettiä, että mitä pitäisi tehdä eri lailla ja pitäisikö antaa vielä mahdollisuuksia tai tälleen. Jos ne itse kokee, että nyt täytyy tehdä muutos sen kuskin valinnan osalta, niin mun mielestä ne on täysin oikeutettuja siihen. Ei niillä mun mielestä enää mitään velvollisuutta lähteä ainakaan puhtaasti vaan se edellä ajattelemaan, että mitä me nyt keksittäisiin, että takamotolla menisi paremmin. Kyllä sitä mun mielestä nyt ollaan päivitelty niin moneen otteeseen niin, haastatteluissa ja tälleen, että se toistaa vaan itteensä. Kyllä. Niin ja Chrisillä on hyvä sanata, se on englanniksi suomeksi käännettynä, että
hevonen voidaan, me voidaan saattaa hevonen tuohon joen varteen, mutta me ei voida laittaa sitä, pakottaa sitä hevosta juomaan vettä, jos se ei itse halua. Eli just tullaan siihen, että se muutos pitää lähteä siitä itse kuskista. Ja jos takamoto uskoo, että tämä on hänen tyyli tehdä ja se toimii, mikä ei selvästi ole, että se toimii. Ja hänellä ei ole tarpeeksi auktoriteettisia ihmisiä ympärillä sitten ehkä loppupeleissä kuitenkaan, joka pystyisi sanomaan. Tämä on nuottivideo koski, niin, ehkä se sitten kaatuu siihen. Jaakolle sen Niin, verran, tai... että nämä uudet japskit, joo, ne on parempia varmaan kuin muut, mutta nämä ajaa kuitenkin tällä hetkellä vielä ralli 4 autolla, ettei nyt vielä ihan ruveta huutelemaan ralli 1 autoa, että aika pitkä on matka. Niin, anteeksi, Ville. Niin, ja sitten niin kuin lähinnä, että mä koen enemmänkin, että takaamaton kohdalla se ongelma on se, että ei ole vaan onnistumisia, mitkä ruokkii itteensä. Että tämä lumipallo on lähtenyt jo aiempina kausina liikkeelle. Ja esimerkiksi se Ruotsi. Jos se Ruotsissa olisi päässyt maaliin taistelun voitosta loppuun asti, vaikka se olisi tullut toiseksi, mutta taistelun loppuun asti sitä voitosta, niin mä jälkiviisastelusta huolimatta takaan, että takamaton kausi olisi ollut erilainen Kyllä, se on ihan selvä. siitä hetkestä eteenpäin. Mutta koska siinä on käynyt niin, ja sen jälkeen on käynyt vielä enemmänkin silleen negatiivisesti, niin lajin raadollisuus huomioiden, niin ei tällä hetkellä takaamatolla mun mielestä mitään muuta kuin voitettava. Nyt niin kun on 4 kisaa jäljellä, jos ajat 2 niistä kisasta podiumille, niin sitten on mun mielestä täysin varten otettava kuski taas ensi vuoden keskusteluihin. Onko se liian Niin. myöhäistä? Mene ja tiiä. Onko siellä niin sanottu suojatyöpaikka? Kenties historiavalossa, mutta jos nämä 2 speksiä jätetään pois, koska niistä me ei tiedetä, niin ei hänellä ole mun mielestä mitään muuta kuin voitettavaa loppukauden aikana. Mennyt on Ei. mennyt, että nyt pitäisi vaan tehdä asioita paremmin. Ja mä koen, että se vaan johtuu siitä, että nyt on liian kova paine päässä. Ihan sama, miten vaikka hän huomisesta alkaen pomppisi päällään 5 tuntia putkea, tekisi kaiken eri tavalla, niin en mä usko, että sillä on mitään muutosta. Se vaan vaatii sen onnistumisen, että se lähtee sitä kautta se homma pyöriin. Niin, siis itseluottamushan onnistuminen ruokkii itseluottamusta. Ja mä oon sanonut jo pitkän aikaa, että näillä huippuluokan kavereilla, ketä nyt ajaa ammatikseen tai vaikka Sami Pajari tuleva ammatikseen ajava kuski, niin se on 70% henkistä ja sitten 30% sitä ajopuolta. Ja Karhuilma vastaan sen verran, että ranteet riittää, mutta henkinen kapasiteetti ei ehkä riitä, mutta se henkinen kapasiteetti tulee, sen riittämättömyys tulee just siitä, että se on niin hatara, itseluottamus on niin hataralla pohjalla, kun on ollut niin helvetin vaikeita vuosia, eikä ole tullut niitä onnistumisia, ja aina on tullut vaan tukkaa ja turpaa joka suunnasta niin kuin kritiikkiä, mikä on tullut ansaitusti kritiikkiä. Mutta sitten jos sulla on semmoinen niin kuin heikko kaveri henkisesti ottamaan sitä kritiikkiä vastaan, joka kuitenkin niin kuin on sitten taas ja aivan supermukava kaveri niin kuin ralliauton ulkopuolellakin, myös ralliauton aikana sisällä on supermukava ja kohtelias kaveri, niin sitten tullaan taas siihen yhteen asiaan, mistä me ollaan pitkä aikaa puhuttu, mikä on mun mielestä niin kuin ehkä tässä se yksi ratkaisevin asia tässä takamoton kohdalla, kartan lukija, jolla ei vaan yksinkertaisesti ole siihen mitään muuta annettavaa kuin se, että se lukee sen nuotin, se sanoo, koska sun pitää tulla paikalle, ja koska päivä loppuu, ja sitten lukee nuotin, ja that's it. Ja mä nyt nostan vaan esimerkkinä, jos siinä olisi vaikka Ville Pynnösen kaltainen kaveri, joka pystyisi sanomaan siihen ajamiseen myös niin kuin puuttumaan, vaikka ei nyt kompetenssi riitä ehkä ralli ykkösellä ajamiseen, mutta Ville on kuitenkin ajanut kovaa ja ymmärtää, miten ajetaan kovaa, niin joka pystyisi opastamaan myös sitä ajopuolta ja antamaan siihen sitä vinkkiä ja kannustusta sen pätkän sisällä. Koska puhutaan edelleen henkisistä asioista. Ja jos onnistuu vaikka joku risteys tai joku roikku menee hienosti, että saa seivattua, niin antaa siitä posia sille. Mutta nykyinen kartanlukija ei tee mitään muuta kuin istu hiljaa ja syö hampurilaisia ja lukee nuotti. Mutta onko meillä mitään edes huhua tai mitään semmoista pohjalla, että se voisi olla jotenkin kartturin vika? Siis tuo on ihan perusteltu pointti niin kuin ottaen huomioon, miltä se näyttää Oliven kautta, mutta silti loppupelissä
siinä ei näy kuin se 5% siitä viikonlopusta. Kyllä sillä meillä on aika lähinnä. paljon, kyllä meillä on aika paljon huhua ja itse asiassa ihan faktatietoa siitä, että miten se homma toimii. Mutta tota, kun ei niistä kun ei sen enempää voi puhua. Ja joo, Salminen on ollut joskus takan kyydissä, mutta ei Salminen olisi siihen mikään vaihtoehto tai muutos. Ei muuttuisi yhtään mikään. Kyllä siihen tarvisi jonkun auktoriteettisen kaverin, jolla olisi oikeasti. Mutta kuka se sitten kaveri olisi? Ehkä sun pitäisi pynski heittää paperit sisään. Mutta mä mietin sitä, siis kyllä mä ymmärrän tuon muuten niin kuin sen, että mitä sä annat niin kuin muutakin kuin sen kartan luku, mutta ainakin tolla tasolla, noilla autoilla mitä ne ajaa, niin ei siellä pätkän sisällä voi kyllä mitään ylimääräistä tsemppiä antaa. Tai jos antaa, niin sitten mennään liian hiljaa, jos siinä Ei, on mutta ei aikaa se... antaa tsemppiä kesken pätkän. Ei, mutta mä nyt lähinnä tarkoitan, että sä lähdet jostain 90 risteyksestä, niin tiedätkö vaan semmoista, kun se ei tarvi olla mikään iso juttu. Kyllä sä nyt kerkeet sanomaan, että vasen nopea plus hei, hyvin, 7, hyvin vedät. Jonkun sanon. Ja kun takamoto tuntuu olevan semmoinen kaveri, joka tarvii sitä psyykkaamista. Mitä mä oon ainakin kattonut sen inkaareja, niin tota, se elää, se on vähän kuin Jari-Matti Latvala. Niin kuin siinä, miten se elää tunteella siinä niin kuin joka hetkessä ja keskittyminen ja kaikki lataantuminen ja kaikki, niin pitäisi ehkä vähän löysätä. Eikä nyt tarkoita yksittäistä videoiden katsomista, vaan ylipäätänsä se niin kun, saada siihen vähän rentoutta siihen tekemiseen. Siltä osin joo, on samaa mieltä. Makikoutsi, kiitos seuraamista. Hiltu Jaska Järveoja on kyydissä. Mutta nämä on niitä asioita, että näistä voisi puhua vaikka 58 tuntia putkeen vetää striimiin. Subaton striimi, puhutaan takamotosta ja kartanlukijasta ja näistä kaikista, mutta kun ei ne ole meistä alueen, mutta tämähän on parasta tämä spekuloiminen ja eri mieltä oleminen ja samaa mieltä oleminen, ja sehän on tämän kaiken tekemisen suola. Latvalalla ei ollut kärsivällisyyttä tietyissä asioissa. Mitä sanoo Pymminen tähän? No. Kyllä, siellä onkin joitakin hölmöjä virheitä tuli tehtyä. Mutta onko se kärsivällisyyttä? Niin, ehkä just sillä sanalla. Niin, ei ehkä sillä sanalla kuitenkaan. Japanilaisessa työnteossa voi olla kulttuurin ero, ettei tuollainen välttämättä auta. Okei, okay. En ihan saa kiinni, mitä tarkoitat, Mirarki, mutta ok. Mä voisin ehkä jopa ymmärtää, siellähän on semmoinen, tämä nyt voi olla, että mun analyysi menee ihan väärin, mutta joskus mä oon vaan semmoisen käsityksen jäänyt, sillä on semmoinen tietynlainen ylpeys omaan tekemiseen. Siis on. En mä nyt sano, että ylimielisyyttä tai tämmöistä, niin jos se voi olla ehkä jossakin määrin, että siellä niin kuin mennään just sen takia vaan omaa pääeellä sitä seinää kohden, koska ajattelee, että se on niin kuin hänen tehtävänsä. Että hän itse suoriutuu sitä hommasta, niin siinä mielessä se turi voi olla jonkin sortin osasyy, kyllä. Kenties. Kyllä. Joo, joo, siitä on samaa mieltä, niillä on se tietynlainen ylpeys, kyllä. Mutta just se, että ei tämä ainakaan jää mun mielestä siitäkin, että siellä ei ole autettu takamotoa. Siellä on, se on istunut kallen kyyissä testissä ja taatusti saanut niin kuin backupia siellä. Että ihan kaiken jos, mahdollisen. Että tässä niin jotakin tässä nyt voidaan todeta, niin ei tämä ainakaan niin jyskän puolen ongelma ole. Ei todella. Mutta se, että miten se paketti saadaan lyötyä kasaan, niin sitä en tiedä. Onko siihen mitään muutosta, koska joskus tulee myös nekin realiteetit asiaa, että jotkut on maailmanmestareita, jotkut on 8-kertaisia maailmanmestareita ja jotkut on villepynnysiä. Niitä Christian Slubereet. Että... Ainahan sitä voi kuvitella, ainahan se on totta, että ihminen kehittyy ja tälleen ja voi niin kuin tulla paremmaksi ja paremmaksi, mutta joskus tulee myös se entti, kehityskaari, kaikki tämmöiset tulee vastaan, niin joskus ehkä myös sekin aspekti voi nostaa esiin, että takamoto ei ole semmoinen kuljettaja, mitä jotkut muut pääluokassa olevat kuljettajat esimerkiksi on.
jos miettii nyt urakaaressa vaikka Furmoota, Mm. suurin piirtein samoihin aikoihin aloittanut kuin Katsuta. Niin. Ja ottaa huomioon mistä resursseista, missä tiimissä on ajanut ja tälleen, niin eihän sitä nyt voi kiistää, että kummasta mä näkisin todennäköisemmin niin kuin MM-mitalistin tai varman podiumista ajajan tai varman top 5 sijasta ajavan, niin ei kahta sanaa, kummas mä sen näen. Niin, mutta se, mä oon takankaan jutellut siis tässä viimeisen 2 vuoden aikana jonkin verran laittu viestiä ja mä oon aika monta kertaa nyt tuossa vieraaksi on sovittukin jotain asioita ja sitten on aina tullut joku viime hetken juttu tai joku hyvissä ajoin joku peruuntuminen, niin siinäkin mun mielestä tullaan vähän siihen, että onko tämä sitten taas sitä kulttuuriasia, että ei ehkä uskalleta kohdata sitä asiaa tai pelätään jotain, että siellä joutuu puhumaan jotain, mistä hän ei ole valmis puhumaan, koska se tietää, että me puhutaan hyvin eri lailla kuin mitä sä vaikka puhuu jonkun lehtimiehen kanssa, kun puhutaan ihan erilaisista asioista tai eri tavalla. Niin sekin on ehkä aika semmoinen niin kuin mielenkiintoinen asia, että ei ole vielä saatu tuota takamattona vieraita, mutta kyllä on vielä saanut. Se on varma. Mutta en tiedä, kertooko se jostain. Niin, kuten sanot, spekuloitavaa tämä on vaan pelkästään. Niin, mutta harvemmin ihmisen pään sisälle pääsee, että pystyy varmuudella tietää, että mikä johtuu mistäkin. Niin, ja sitten mutta kun en mä tiedä, johtuisiko se takamotoilla mukaan siitä, että hän ei uskalla puhua. Mun mielestä hänestä välittyy semmoinen hyvin avoin, hyvin avoin itsekriittinen kyllä. Ihmisluonne. Niin kyllä. Niihin asiataustoihin nähden niin en mä näe, että hän pelkäisi jutella itsestään rakentavasti negatiivisella tasolla. Kyllä, en minäkään. En minäkään. Nämä on vaan semmoisia asioita, mitä heitellään vaan ajatuksia ilmaan. Niitä on hyvä heitellä. Onko siellä kuinka hellettä, kuinka harvalla syylärillä pitää latauksen jälkeen kaasuttaa matkaan? Kyllä täällä on hellettä, Timo. Täällä riittää hellettä. Joskus pitää uskaltaa sanoa suoraankin. Kyllä mä luulen, että siellä on... Jaha. Ei mulla ei lagi kyllä striimi yhtään. Kyllä mä uskon, että siellä on puhuttu asioista ihan oikealla nimillä myös. Voiko olla mokaamisen pelko? Mokaamisen pelko on sama kuin itseluottamuksen puute. Ja itseluottamuksen puute on tällä hetkellä ilmeinen, koska ei ole tullut hirveästi niitä onnistumisia. Ja kun se on nähty, okei, Japani on takamoton oma niin kuin kotiralli, tuntee varmaan tiet ulkoota ja mitä ikinä, mutta edelleen sitä autoa pitää ajaa. Ja miten hyvin sai jo viime vuonna niin kauan, kun vauhti kesti ja sitten senkin jälkeen siinä rallissa, niin kun siellä on sitä vauhtia. Sitten kun kaikki palikat on oikeassa asennossa ja itseluottamus on maksimi ja fiilis on hyvä, niin kyllähän se poika osaa ajaa kuitenkin aika kovaa. Niin kuin oikeasti. Kyllä, mutta nyt tarvii just tänä vuonna niin semmoisia Japanin tyyppisiä väläytyksiä, mutta ilman, että 3 kilometrin jälkeen haihtuu tai milloin se siinä ekolla haihtukaan. Mm. Että nyt tarvii niitä pätkäpohjia. Siis esimerkiksi montako pätkäpohjaa takamotolla on tänä vuonna? 9. Mm. Niin. Ja niistäkin mun mielestä Ruotsissa oli kenties jokunen. No yksi näköjään ainoastaan. Yksi. On ne tullut niin jotenkin tasaisesti tässä kauan aikana, mutta 9 pätkäpohjaa viime vuonna 19. Tahdin perusteella menty siis alamäkeen. Ihan niin kuin tämmössä niin kuin puhtaassa vauhissa. Niin. Ei, kuten sanoin, ei ole kuin voitettavaa mun mielestä nyt. Ja sieltä nyt oikeasti tulee sitä painetta. Pajari on jo hyvän deytti-kilpailun, niin Seski ajaa
Siilässä mielenkiintoista nähdä, mitä siitä tulee. Kaksi hyvää kisaa alla, sieltä tulee painetta. Oliverilta tulee painetta ylöspäin varmasti. Mun mielestä ei ole mitään muuta kuin voitettavaa. Nyt pitää ajaa hyvää tulosta. Kyllä. Painakas tuota F5, jos auttaisi tuohon pätkimiseen, koska yhteysnopeus on ihan, näyttäisi olla vähän kunnossa, eikä freimejäkään putoa. Mutta jos tämä pätkii hirveästi, niin sitten me voidaan lopettaa myös. Se voi olla, että meidän ei kannata katsoa tuota. No, en tiedä. Mutta puhutaanko jostain muusta kuin tuota takamotosta. Takamoto nyt sai hirveästi ruutuaikaa, mutta se on hyvä. Me voidaan aina näissä puhua eri asioista näissä striimissä. Sehän on jotain suoli, mutta en mä oikein tiedä kenestä muustakaan. Niin kuin, lähtökohtaisesti, missä nyt ollaan tässä M-sarjassa, niin se, että Osieri ilmoitti, että se ajaa loppukauden, se oli helvetin hieno asia mun mielestä. Ei yksistään se, että edelleen ei Neville vihaa, vaan saadaan jännä tästä loppukaudesta. Niin, se on mun mielestä tärkeintä. Kyllä. Paljonko se tänäkin on muuten pisteessä perässä? Onko se jo ihan niin kuin käytännössä katsoen ulkona taistelusta? Ei ole. 31 pistettä perässä. No ihan mukana vielä gameissa. Ei ole vielä. On. Ja Evansikin on. Paljon se on? 6 pistettä perässä. Eli siellä on 4 ukkoa periaatteessa taistelee niin kuin maailmestaruudesta. Toki jos kaikki neljä ajaa 4 kisaa maaliin ilman, että yhdellekään tulee 0 kisaa, niin tietenkään sit se ei ole esim. Evansilta mahdollista niin kuin ajamalla nousta. Tuon pistelaskusysteemin takia. Mutta sanotaan, että jos siellä nyt Nyvillelle tulee 1-0 kisaa, Osierille niin sanotusti 1,5-0 kisaa, tai siis Nevillelle 1,5-0 kisaa, Osierille 1-0 kisaa, tänäkkiä Evanssia ja tasaisemmin pisteitä, niin kyllä me tästä vielä mähinnät saadaan. On se silleen niin kuin auki, se tilanne. Mitäs jos sun nyt pitää sanoa, että kuka nostaa kannua loppuvuodesta, niin kuka nostaa sun mielestä kannua? No mä haluaisin uskoa, että se on Osieri, mutta mun mielestä Tuuri on vakio. Osierilla ei ole puolaa lukuun ottamatta ollut oikeastaan yhtään mitään ongelmaa. Ja joissakin kisassa ylittänyt itsensä, sektossa varsinkin. Niin mä pahoin pelkään, että Osierille tulee joku nollakisa tai semmonen, että se ajaa vaan sunnuntaina pisteet. Niin tällä hetkellä ne niin kuin todennäköisyydet on Nevillen puolella, mutta mä toivon, että Osieri voittaa. Niin, no kun mä toivon vähän samalla lailla, ei mikään Neville viha, vaan mä vaan toivon, me saadaan kannattaa jokainen kuskia, ketä haluaa, niin mä vaan toivon, että Osieri voittaa. Mutta sitten, niin kuin Jesse sanoi, että miettikääpäs tilanne sitten se, että Osieri on kuitenkin ajanut periaatteellisesti vain osan kaudesta. Ja sitten se tulee voittaa mestaruuden, mihin tavallaan mihin valoa se laittaa nämä kuskit, ketä on ajanut kaikki rallit, eikä pysty voittamaan sitä mestaruutta. Niin. Kuvastaako se sitä Osierin vaan niin kuin GOAT-asemaa vai kertooko se jotain muuta? No tietenkin lähtöpaikkaetu on ollut joissakin kilpailuissa, mutta ei se mun mielestä läheskään kaikkea selitä. Se asettaa Evansin huonoon valoon, Nevillen huonoon valoon, Oitin kohdalla myös huonoon valoon, mutta Oitilla on ollut myös ihan selkeitä virheitä. Niin. Mutta, muistaakseni on jotain teknistäkin ollut. On ollut molempia, mutta enemmän omia. Ei enemmän omia virheitä, mutta tulosurheilusta kun pelataan niin kyllä, tai puhutaan, niin kyllä se Oitinkin asettaa huomioon. Se asettaa minusta kaikki nämä mestaruustaistoon
etukäteen ilmoitetut huonoa valoa. Kyllä. Toki Osierin piti ajaa Puolassa. Mä väitän, että siinä kohtaa se oli jo vähän niin kuin päätetty, että se ajaa loppukauden. Jos se olisi ajanut Puolassa, se olisi tällä hetkellä tyyliin mestaruustaistelu ykkösenä. Kyllä. Niin en mä tiedä, olisiko se silloin niin asettanut huonoa valoa, mutta se, että sillä jää se Puola ajamatta ja voitti Suomen, Latviassa toinen. Ja jos noiden asiataustojen jälkeen se voittaa tämän sarjan, sit se on kyllä erityisen katkeraa Nyvillelle. Koska sille on pelattu se kaikki. Sille tuli vielä se Osierin Puolan keskeytys vähän niin kuin semmoisena varmistuksena, että nyt kun vaan ajat maaliin, niin saat hengitysrakoa tähän kenties tuoreempaa uhkaasi. Mutta Kyllä. siitä huolimatta nyt se taas hengittää sillä 27 pisteen päässä. Niin kyllä se asettaa kaikki huonoa valoa, mutta ehkä niin kuin isoiten Nevillen ja Evansin ja tänäänkin. No, ketään muuta sinne jää sitten jäljellä, ei varteutettavista ketään. Mutta jotenkin ehkä niin kuin eniten Nevilleä, koska se oli niin kuin, jos Neville potlaa tän, niin tuo Hirvosen ikuinen kakkonen palkinto voidaan kyllä uudelleen jakaa siinä kohtaa. Niin voidaan. Koska Niin. nyt se on niinku nyt se on niinku pedattu. No tän enempää ei voida se pedata kyllä mestaruus. tätä mestaruutta. Ei, ja silloin kuitenkin, kun Hirvonen oli se niin sanottu ikuinen kakkonen, niin silloin se kuitenkin kiusasi täyskauden ajaa vaan lööppiä. Kyllä. Ja ajamalla. Neville on saanut 3-0 kisaa hänen edukseen. Kyllä. Jos se niin, sillä asiataustalla häviää tämän mestaruustaistelun, niin se on kaikkiin niihin aiempiin mestaruustaisteluihin nähden niin äärimmäisen katkeraa. Kyllä. Mutta niin se on yhtä lailla tänäänkin ja Evansille siinä kohtaa. Varsinkin Evansille, koska se oli sinne tiimi ykköshevone tähän kauteen, mutta ei ole kyllä sitten yhtään tasaisuuden lisäksi tuonut pöydälle. Niin, mutta mä luulen, että tämä on ollut henkisesti niin kuin tämä Osierin menestys ja sitten että se ajaa loppukauden, ilmoitti, että ajaa loppukauden, niin se on kyllä niin kuin Elvinille ollut henkisesti semmoinen harakiri-isku, että koska Evanskaan ei ole ehkä mun mielestä se kaikkein vahvin kuski henkisesti. Menee samaan kategoriaan takan kanssa, että katsoo niitä videoita ihan niin kuin väsymykseen asti. Niin. Ja sitten kun edelleen tämä on henkimaailma-asiaa ja itseluottamusasiaa suurimmalta osin, niin kaikki nuo kaverit osaa kuitenkin parhaana päivänä ajaa ihan yhtä kovaa tuota ralliautoa. Jotenkin vaan tuntuu, että nuo kaikki on niin kuin Osierin semmoisessa pienessä niskalenkissä tällä hetkellä. Nämä kolme, joiden kesken mestaruus piti jakaa lähtökohtaisesti, on voittanut yhteensä 2 kisaa. Onko se oikeasti niin? Neville Motte ja tänäkin Sardini. Sitten meidän osa-aikaiseläkeläiset 3-3 ja Lapilla 1. Aivan. Ja se osa-aikaiseläkeläisillä se voittojen määrä pysynyt samana, jos Kalle olisi pysynyt sektossa maaliin asti tiellä. Niin. Se olisi silti mennyt niin kuin tämmöiselle niin sanotulle osa-aikauskuskille. Kyllä. Niin määrä olisi, joo. Määrä ei olisi muuttunut. No jaa, Kallehan voitti sen Puolan. Mitäköhän Jesse tarkoittaa tuolla kommentilla? Mä en tiedä mihin. Nyt taas putosi striimi näköjään. Varmaan siihen liittyy, että sillä Nyvillellä oli mahdollisuus ottaa sitä kaulaa Puolassa Osierin nähden. Niin joo, joo. Mutta otti se 14 pistettä. No kyllä pätkii. Ehkä me lopetetaan tuo videon katsominen, niin ei pätki niin paljon ehkä. Nostaisi täältä joku. Minusta ei pätkisi niin paljon, kun laitetaan näin pelkkä Skoda tuohon taustalle, mutta
Onhan tämä nyt ollut aika, jos miettii kautta, niin aika erikoinen kausi se, että osa-aikamies taistelee maailmanmestaruudesta, niin onhan tämä tietyllä tapaa aika synkkää. On, joo, mutta On ja ei, mutta on. Sitä se Hyundai teki aikaisemmin, mutta nyt on vaan Toyotalla paremmat siinä hommassa. Niin, kyllä. Se on totta. Että tiedän, että vähän tulee semmoista katkeraa kommenttia, oliko sen Florioidilta tuli tuossa pari päivää sitten. Ja siis onhan se totta, että nyt kun Osiri ajaa loppukauden, niin kyllähän se fakta on, että siellä on niitä taaloja lyöty tiskiin ja todettu, että tossa sulle auto ajappa nyt vähän pisteitä meille. Ja se, että Kalle ajaa Chiilessä, no painotan taas spekulointia, mutta jotenkin olisin voinut kuvitella, että Kalle ei välttämättä olisi halunnut ajaa Chiilessä, ennen myös vaikka lomailu sen kisan, niin nyt se on siellä, Osieri on siellä, niin kyllähän niin kuin tiimimestaruudesta ihan olin Kyllä. Toyotalta. Kyllä. Ja se on sitten kieltämättä ihan mielenkiintoinen aspekti, vaikka nyt Kreikasta puhutaan, niin mitä tapahtuu Chiilessä, jos Kalle ja Osieri ajaa sillä kilpaa keskenään, niin Kallehan on moneen otteeseen sanonut, että hän ei niin kuin rupea muita ajattelemaan. Niin, kiintoisaa nähdä, mitä silloin tapahtuu. Niin, se on totta. Se on totta. Onko muuten kukaan katsonut, mikä olisi mikä olisi pistelasku, tai jos ei olisi tämä uusi pistelaskusysteemi, oltaisiin vanhan pistelaskun mukaan, niin mikä olisi tällä hetkellä tilanne? Oli se joskus katsottu, mä en ulkoa muista, mutta olisiko Osieri ollut 7 pisteen päässä Neville. Tää nyt voi heittää joku senkin pisteen, mutta kyllä se mä jostain semmoisen olin näkevinä. Okei. Lähempänä olisi ollut Neville. Joo. Neville on sunnuntailla voittanut. Jos heittäisi Evanssia Takamotan pihalle mutta ja... Ootas, mä luen tän. Oota. Jos heittäisi Evansin takamaton pihalle ja Osier, Rovanperä ja Pajari olisi tehokkaat kuskit, niin sanottu unelmakolmikko. Kyllä. Niin, mitä mutta? Niin, lähinnä tähän kisaan liittyy, että en mä tiedä, onko tuosta ykkösestä enempää sanottavaa ja kakkosesta, niin Pajarilla ei ole mitään muuta kuin nyt voitettava tuo Reikka. Antaa Sulperille painetta. Katsoa sitten, mitä sen jälkeen loppukauden kilpailussa tapahtuu. Eikö Rossello ihan hyvä ollut tämmöisellä hitaalla No, se on täällä saralla? ollut tosi hyvä. Joo, se on aina ollut vahva Kreikassa ja Se on tämmöisessä hitaassa. kiintosaa. Se on kiintosaa nähdä. Virve Kyllä. sai lisärahot. Ajoi Suomessa tosi hyvin. Eikö se Virossakin ajanut tosi hyvin? Ajo. Vai hetkinen, eikö se just Virves oli joka ajoi voitosta siellä? Joo, oli. Kyllä, Kyllä. tuli toiseksi. Joo, kyllä. Niin. Tosi kiintoisaa nähdä, mikä Virveksen vauhti on. Ja sitten Joona väläytti sektossa. Nyt mennään taas ihan niin kuin kotikonnulta niin kauas olosuhteiden valossa kuin voi olla. Niin nyt on kiintoisaa nähdä. Niin, ja Joona on ollut täällä pari kertaa. Ajetaanko? Niin, tota... Sijasta 5 vai mitä, että viime vuonna oli 7. Niin, mutta sillä oli viime vuonna hyviä pätkäaikoja täällä. Välillähän se väläytti viime vuonna jo täällä. Muistaakseni ainakin sunnuntaina jo hyviä ajoja. Toiseksi yhdellä, kolmanneksi. Joo, Poverille 2, yhdelle EK:lle myös 2, yhdelle 3. Että on siellä hyviä aikoja. Niin, ja sillä on uusi kartanlukio nyt. Mannisenmäen Ville. Hauska nähdä, mitä sekin tuo siihen uutta. No, yhden kisan perusteella, mitä Villen kanssa on niin, sehän päässyt istuu. Sehän samassa pääset... kabinissa Niin, kyllä. Kyllä. Niin, ottamatta nyt yhtään kantaa, miten se homma on Jannin kanssa toiminut ja tälleen, niin en mä ainakaan usko, että tämä tuu keikahtamaan negatiivisempaan suuntaan tämän uuden kartturin johosta. Siellä on entuudestaan tuttu karttori. Ovat siis käsittääkseni ihan
hyviä, vähintäänkin hyviä tuttuja siviilin puolesta. Ville osaa antaa feedbackia, on ammattimainen, enkä siis millään tavalla nyt väitä, että Janni ei olisi, mutta lähinnä ei ainakaan pitäisi niinku keikahtaa huonompaan suuntaan. Kyllä. Kiintoisaa nähdä, mitä tapahtuu. Mutta uskoisin, että ihan positiivisiakin asioita tulee seuraamaan asiasta. Niin, täytyy toivoa, koska Joonalla on ihan hyvä trendi menossa nyt. Hyvä-Sentterallissa on jo kovaa ja Jyväskylässä on jo kovaa, niin täytyy toivoa, että se trendi jatkuu, koska hän on itse sanonut tiettyjä asioita, mihin hän pyrkii ja mitä hän haluaa, niin nyt ne pitää lunastaa. Mutta varmasti tulee mielenkiintoinen ralli ihan molemmissa pääluokissa. Ja sitten vielä on tietenkin ralli kolmonen, Junnu VRC, niin mä en oikeasti siinä luokassa toivo mitään muuta kuin, että se Rometti voittaa sen, koska se ansaitsee sen. Se on ollut nopein kuski tänä vuonna ylivoimaisesti. Käynyt vähän, missä se oli, kun se ajoi se siellä Portugalissa se ihan todella hölmö juttu, mihin se keskeytti ja menetti siinä varmaan voiton. Ja Sardinia. Ei Sardinia, niin. Niin, niin, yhtä lailla jos Sextossa olisi saanut järkkäriluvalla auto nostaa tielle, niin olisi ajanut voito. Niin. Niin. Mitä? 29 pätkäpohjaa. Se on käsittääkseni ihan ylivoimainen ykkönen. Kyllä. Onko tässä tuplapisteet nyt tässä kisassa? Ainakin aikaisemmin on ollut. Niin. Mä en kyllä tiedä. Sekin pitäisi varmaan kysyä just. Niin, todennäköisesti. Mutta on ainakin viime vuonna ollut. Joo, on ne varmaan sitten näkin vuonna. Ja sitten taitaa olla vielä se troppikisakin. Ja se troppikisa, troppikisa huomioi sen niin kuin myös sen viimeisen kilpailun. Eli jos niin kuin hypoteettisesti Jürgensson ei saa yhden yhtään pistettä ja Killi saisi vain muutaman hassun pisteen, niin silti Jürgensson voisi voittaa teoriassa. Okei. Okay. Killillä on vain 4 pistettä Ruotsista. Että jos ne on ne samat säännöt kuin viime vuonna, niin on troppikisa ja tuplapistet. Okei, okay. No niin. Sittenhän se on nopeasti katsottuna, niin Jürgenssonilla 26 pistettä päästä ja seuraavaksi niitä on Dominguezilla 8. Tämä on siinä pikkusen kontrasteja. No on todella paljon. Mutta niin se pitää ollakin. Sitten jos sä haluat johonkin edetä, niin sun pitää räväyttää ja näyttää, että sä oot vähän eri luokan kaveri. Mutta tuo tarina olisi niin helvetin hieno, jos se Rometti se voittaisi. Mitään käytetään muulta pois ottamatta, mutta se tarina on niin hieno. Hänen matka tähän mennessä vetää kyllä vertoja. Vedetäänkö me tämä nippu tässä sillä tavalla, että veikataan, jos saadaan vielä yhteyksiä, kun nyt hävisi kaikki yhteydet. Veikataan ralli ykkös. Niin. Niin, mitä sanoo vaan? Niin, että ainakin mä kuulen sut, niin ei sulla ihan kaikki ole kadonnut. Joo, ei toi striimi KBS vaan lakoo. No kyllä mä silti ajattelen, että Osiris sen voittaa. Mut sanoppa top 5. Ei tuu osumaan, mutta Osiris, Evans, Tänäk, Sordo, Kurmo. Osier, Evans, Tänäk. Mitä sä sanoit? Sordo ja Furmo. Okei. Okay.
Mä sanon Osier Formo. Sordo Tänak. Katsotaan. Ja sitten verse 2. Pajari, Rossell, Virves. Pajari, Rossell, Virves. Ja mä sanon Pajari, Greensmith, Rossell. Tämä oli hyvä. Katsojat saa sanoa Discordissa huutomerkki Discord vai huutomerkki DC, kumpi se nyt ikinä onkaan. Joku voisi siihen vaikka ystävällisesti. Minä voin itse täältä laittaa itse. Onko se näin? Ei. On. Käykää sieltä liittymässä Discordiin ja ottakaa sieltä MM-ralli-veikkaukset osio haltuun. Ja käykää veikkaamassa. Siellä on ollut kausiveikkaus käynnissä, kausiveikkauskisa, mutta sinne voi myös osallistua ihan vain kupina. Mä luulen, että me paketoidaan tämä Kreikan ennakko tällä tavalla, koska yhteydet nyt on vähän mitä on. Ja lomalta kun on tälleen palannut, niin on vähän lyö tyhjää ja ei oikein meinaa saada ajatusta kasaan. Niin me teimme parhaamme Villen kanssa ja tästä tuli ikimuistoinen striimi. Ikimuistoinen ennakointi, niin kuin mä kirjoitin otsikkoon. Kiitos, Ville. Kiitos. Hauskaa illan jatkoa. Pitää samaa. Onnea videosulkeesi. Kiitos paljon. Palataan asiaan. Puretaan muuten kimpassa, jos sulle sopii. Katsotaan, ollaanko ollaan läsnä. Kuullut. Joo, tehdään näin. Hyvä. Yes. Yes, kiitos. Hyvä. Moi.